Ciao, meikäläinen ja tervetuloa uuden Hunger Games videon pariin. Pelaillaan Fallout Mobissa tällä kertaa. Ja jos haluatte infoa parasta seuraavasta viikosta videoihin liittyen, niin tervetuloa ihan videon loppuun ja toivottavasti nähdään vielä siellä. Eli katsokaa tosiaan video loppuun asti, niin saatte tietoa tulevista parista viikosta. Mennään nosturille ihan vaan, koska jolo. Ollaan tryhard tänään. Otetaan sille ihan vähän niinku edes taktikoida, koska meillä on kumminkin rodi. Et niinku ei ihan kumminkaan juosta syli. Välttis. Voi, mut ei kumminkaan ihan koko ajan. Koska mulle nyt on mennyt kovin hyvin näin sitä. Tosiaan. 31 pakkia. Se tuskin on taas sisällä vielä, joten se on tulossa täältä. Tullaan sille, hei baby. Se on tässä, se on tässä. Correct. Aika pahasti. Okei, okay, heippa. Correct. Aika pahasti. Saat toki tulla yrittää, mutta en välttämättä suosittelisi. Tuo tappele minun kanssani. Joo. Tänään on mennyt vähän huonommin nämä pelit, joten jos tää olisi ihan hyvä peli, mä olisin ihan tyytyväinen. 15 pelaajaa tosiaan enää, joten käyn enchanttaa. Olisin voinut saada tosta tapon, mutta en mä halunnut, koska toi oli vaan läpän näköistä. Nonni, se oli hyvä fightti. Katsotaan itse asiassa. Joo, 24 pakkeja, mitä tää. Se mitä se on myös yksi. Tehdään vaan niin, että enchantataan ensimmäinen chestplate. Rottu kakkonen. Nätti. Sitten sharpness ykkönen. Sitten rottu ykkönen. Laitan chainkengät. Prottu. Ja projectile prottu. Nätti. Nyt on tosi hyvät kamat. Okei, jos me näillä kuolta, niin mä vaan nauran. Okei. Okay. Olisin tullut hyvin. Enchanttaa vielä, jos pystyis. Yes, nätti. Nyt on oikeesti tosi hyvä. Pysytään vähän etäällä ihmisestä, koska meillä kumminkin on bovi, niin me ei tarvii juosta heti ihmisten päälle, joten... Okei, me ei nyt kuolla tälle kyllä. Tää näyttää siltä, että se oikeesti osaa pelata jotain. Me jäädä tälle ruokia sen takia. Ei se osaakaan pelata. Se on vähän häkkäri. Lol. Fight. Fight me. Yes! Mulla on tapon. Ei mä en saa tappaa tästä. GG. Kelatkaa jos ois päässyt tosta vielä ja mä olin tässä. Okei, okay. Noniin. Saatiin silti yksi arrovi. Mennään tänne päin, koska toi näyttää juoksevan tänne midiin. Joten käydään äkkiä hakee midistä semmonen hupsu juttu nimeltä lisää arveita. Ja piestään noin meidän arveita, koska... En vitus on minus niitä lähelle. Pystää kaukaa.
Se meni tonne katolle, eiks niin? En kyllä ihan varma. Noniin. Noniin. Onneksi meillä on toi dynamiitti vielä. Hyppää veteen vaan. Noniin, mene sinne vetään. Ja tää koittaa tynny taktikoida jotain. Ei sittenkään. Joo, heppa. Siinä oli vapurottu ykkönen, joten ehkä me ei ole tuota. Kaan. Power ykkönen ei tarvitse sitäkään. Me ei tarvitse tuota oikeastaan mitään. Mä olet tämän tappassa. Logiikka. 105 blokkia. Mulla on melkein täysin kuulissa, joten ehkä mä voitan antaa. Kirjoittaa videon nimeksi vaan kullitettu voitto. Tämä on hyvä nimi mun mielestä. Okei. Nyt tää oli tässä. Noniin. Noniin, se näki, että mä otin damagea muun muassa tyhjystä. Joten ehkä se on nyt tolla. Jes, GG, me voitettiin. Kiitti, kun katsoit tätä videon. Jos tykkäsitte, heittäkää peukkua. Ja nyt olisi sen infon aika, mistä mä puhuin tosi kauan tossa, tai ihan alussa. Elikkä meikäläinen on lähdössä tuuriin tässä parin päivän päästä. Ja jos kiinnostaa, niin joka toinen päivä rupeaa tulemaan videoita tästä lähin. Ja sitten siitä mä oon pari päivää kotona, tulee joka päivä varmaan videota. Tai sitten vaan joka toinen päivä jatkuu. Ja sitten mä lähden riparille, joten sitten mä tarviin sinnekin pitäisi kuvata valmiiksi videoita. Eli mulle tulee valmiiksi kuvattuja videoita nyt tästä jonkin verran. Kohta, pikkuhiljaa tässä, muutama. Tai ehkä tossa pari viikkoa on semmonen hyvä maksimiaika, mitä tulee semmosia. Mut siinä välissä tulee sitten niinku ihan itse kuvattu esim. Tää, niinku tää. Joten joo, me nähdään seuraavassa videossa. Ja se olisi siihen asti, ciao!